Tervehdys. Nyt mä näytän sulle, miten sä rakennat oman moodboardin. Eli moodboardia käytetään paljon vaikka kuvallisen suunnittelun apuvälineenä, visuaalisessa suunnittelussa tai sellaisessa tehtävässä, missä tarvii hakea jotain inspiraatiota, tunnelmaa, maisemaa tai sellaista ajatusmaailmaa tai enemmänkin kuvallista maailmaa, mihin haluaisi lähteä ja hakea sitä vaihtoehtoa. Ja tätä käyttää paljon esimerkiksi valokuvaajat, suunnittelijat, arkkitehdit tai muut, vaikka muotisuunnittelijat. Että millaisia värejä, tunnelmia, kuvia halutaan ottaa siihen lopulliseen mukaan. Ja sä voit valita, miten sä haluat tämän rakentaa. Eli sä voit käyttää jotain kuvankäsittelyohjelmaa tai vaikka Canvaa, kuten tässä on käytetty. Canvalla voit käyttää ilmaiseksi tosi paljon niitä kuvia, graafisia elementtejä ja muita. Mutta jos sulla on joku muu ohjelma, niin sitäkin voit toki käyttää. Ja esimerkiksi Wordilläkin voi tehdä tai PowerPointilla tai ihan perusohjelmilla, jos Canva on sulle vieraampi. Sitten sä voit tehdä moodboardin myös omista valokuvista tai sitten aikakauslehdistä leikkaamalla kuvia ja liimaamalla paperille. Ja aiheena on se, että millaiset kuvat, tilanteet ja ihmiset saa sut innostumaan elämässä. Eli haet semmoisia kuvia, mitkä sua niin kun sävähdyttää ja sykähdyttää ja saa hyvälle mielelle. Ja tätä valmennusta ajatellen. Eli millainen tekemisen tunnelma tässä valmennuksessa haluaisit olevan. Eli millaista tunnelmaa lähdetään hakemaan. Ja kokoat näistä kuvista itsellesi moodboardin. Sä voit myös tulostaa sen tai skannata, jos sä teet vaikka paperia sillä leikkaa liimaa menetelmällä, niin voit ottaa siitä kuvan ja ottaa sen kuvan vaikka oman kännykän näyttöön tai siihen läppärin etusivulle. Ja aina katsella, että tämmöistä maailmaa mä haluan. Ja aina kun tulee semmoinen ajatuskatko tai tyhjyys tai semmoinen olo, niin sit voit vaan katsoa sen moodboardin ja ehkä innostua vähän lisää. Ja aina voi lisätä myös lisää kuvia, jos tuntuu, että ei tämä ehkä sittenkään ole mun juttu. Varsinkin täällä Canvan puolella, niin se ei kestä kyllä kauaa, kun avaa ja vaihtaa vaan. Tai lisää toisen sivun, jos haluaa pistää paljon kuvia. Se eka tekotapa on valokuvaus. Tässä on esimerkkinä mun omia kuvia taiteilijoista. Eli sä voit ottaa omasta vaikka kännykkäkamerasta sinne tallentuneita kuvia, missä on sun mielestä kiva tunnelma. Tai mitä sä haluaisit vaikka lisää elämään. Niin laitat niitä yhdelle tämmöiselle työkirjaan tai mihin tahansa sä sitä teetkin. Ja kokoat ne yhteen, että tässä ne on. Tai sitten jos sulla on vaikka vanhoja valokuvia, niin miksei voisi käyttää niitä. Harvalla enää on semmoisia paperisia valokuvia. Mutta digitaalisia kuvia voi yhdistellä, niin kuin tässä on tehty. Toinen tekotapa on käyttää tätä Canvan kollaasia. Eli otat Canvasta vaikka tyhjän työkirjan, asiakirjan, esityksen, julistepohjan. Tai sieltä löytyy, jos vaikka hakee ihan moodboard, niin luulisin, että löytyy ihan valmiitakin pohjia, mihinkä voi laittaa, tai kollaaseja, mihin voi laittaa niitä omia kuvia. Tässä mä oon tehnyt vaikka esimerkiksi mun valmennuksesta, että jos mä olisin tässä valmennuksessa osallistujana, niin mitä mä haluaisin ottaa mukaan. Täällä on eka tämmöinen naisen kuva, joka katselee auringonlaskua, että ehkä mä haluaisin enemmän omaa aikaa luonnossa nauttien siitä rauhasta ja hiljaisuudesta. Ja toisaalta sitten täällä toisena on tämmöinen valoisa vapauskuva, että ehkä mä haluaisin lisää semmoista ilmaa ympärillä ja tilaa hengittää. Toisaalta täällä on sitten kolmantena tämmöinen keinu, että se näyttää minusta houkuttelevalta, että sinne voisi vaikka istahtaa teekupposen kanssa mietiskelemään tai kirjoittaa päiväkirjaa tai päivän tunnelmia. Ja sitten täällä on tämmöinen maalauskuva, että olisi kiva tehdä jotain luovaa, jotain semmoista, mitä ei ole pitkään aikaan päässyt tekemään.
vapaasti. Ja sitten mua puhutteli myös tämmöinen kuva, missä on valokuvaaja tuolla luonnossa seikkailemassa. Koska on itsekin valokuvaaja, niin sitten voisin ajatella, että olisi kiva ottaa enemmän kuvia ympäristöstä ja mitä vastaan tulee. Että tuossa on semmoinen rauha ja ajattomuus ja semmoinen luonnossa seikkaileminen, mitkä on tärkeitä asioita itselle. Niin valitset sellaisia asioita, mitkä sulle on tärkeitä. Ja sitten ihan luontokuvaa, että olisi kiva kellahtaa vaikka tuonne puun juurelle istuksimaan hetkeksi. Ja toisaalta sitten tämä tämmöinen kahvikuppikuva, missä on kynää ja paperia ja läppäriä. Että olisi hyvä päästä tekemään myös jotain käytännön tehtäviä, tutkiskella itseä ja sitä elämää. Ja sitä konkretiaa saada siihen maailmaan. Ja sitten sieltä kanvasta löytyy myös tämmöisiä ihan niin tämmöisiä abstrakteja taidegrafiikoita, niin niitä voi myös laittaa tänne. Että ei sen tarvitse olla sen perustellumpaa. Tai sitten voi koota vaikka ihan tietyn värimaailman, että ei sen tarvitse olla just tällainen. Että sä voit itse noudattaa omaa linjaa ja se voi olla vaikka 5 sivua pitkä, jos siltä tuntuu. 3. tekotapa on tämmöinen perinteinen. Tässä nyt kuvassa näkyy unelmakartta, pohja, mutta käytä semmoista paperi, lehtisakset ja liima ajatusta, että leikkaat aikakauslehdistä vaan semmoisia kuvia, mitkä sua viehättää. Ja liimaat ne siihen paperille. Älä ota tekstejä tällä kertaa mukaan, vaan ihan vaan niitä valokuvia ja tunnelmia. Niitä ei tarvitse olla montaa, vaikka 5 riittää. Että älä tee liian isoa juttua tästä itsellesi. Sitten sä voit myös yhdistellä omia valokuvia. Sä voit yhdistellä siihen piirroksia, valmiita kuvia. Tai tehdä vaikka videon. Niin se Canvassa voi tehdä vaikka semmoisen valmiin videon valokuvista ja videopätkistä. On myös valmiita videopätkiä Canvassa. Mutta älä mieti tosiaan liikaa, älä käytä liikaa aikaa, vaan anna sen tunnelman puhua ja ennen kaikkea nauti sitä tekemisestä. Että se on tärkeää, että sä nautit, mitä sä teet ja saat sen fiiliksen. Eli ei mitenkään pakolla ja väkisin. Teet just silloin, kun tuntuu siltä, että nyt voisi tehdä jotain luovaa. Eikö se ole aika hyvä? No niin, moikka!